Jos mä kysyisin sulta, että mitä sulla tulee mieleen osakekaupasta, niin se todennäköisesti näyttää suurin piirtein tältä. New Yorkin pörssi, missä meklarit huutaa osaketunnuksia hintoja, etsii diilejä asiakkaille ja työnantajille ja koko paikka on täynnä energiaa ja kaaosta. Tällaista osakekauppa oli vielä kymmeniä vuosia sitten, mutta nyt sitten teknologian ansiosta, kun kaikki tämä treidaaminen ja sijoittaminen siirtynyt nettiin, niin kuka tahansa tavallinen ihminen voi tehdä näitä asioita ihan vaan kotisohvaltaan. Vaikka sijoittaminen ja treidaaminen liittyykin osakkeisiin ja kaikkiin muihin sijoituskohteisiin, niin ne on silti kaksi hyvin erilaista asiaa. Miksi? Selvitetään se tässä videossa. Jos aloitetaan ihan siitä, että katsotaan näiden kirjaimellisia määritelmiä, niin sijoittaminenhan on sitä, että sä sijoitat sun rahat jonnekin kohteeseen ja toivot, että tulevaisuudessa sä saat niille sun rahoilles enemmän hyötyä tai tuottoa. Kun taas sitten treidaus, niin siellä sä sitten ostat ja myyt sitä sijoituskohdetta. Näiden kahden välillä ei tietenkään ole mitään sellaista teknistä määritelmää siitä, että missä vaiheessa siirrytäänkin sijoittamisesta treidaamiseksi, koska todennäköisesti sä tulet kumminkin myyneeksi niitä sijoituksia, jotta sä saisit realisoitua niitä sun tuottoja. Mutta käytännössä nämä on kumminkin kaksi hyvin erilaista tapaa ansaita lisää rahaa. Eli sijoittaja laittaa rahansa johonkin kohteeseen ja pyrkii hyötymään siitä pitkällä aikavälillä. Treidaaja puolestaan pyrkii tekemään paljon kauppaa edestakaisin, ostamaan ja myymään ja tekemään tuottoa sitä kautta. Toisin sanoen sijoittajat hyötyy arvonnoususta, kun taas treidaaja pyrkii hyödyntämään volatiliteettia, eli sitä, että kuinka paljon sijoituskohde heiluu. Treidaaminenhan voi tarkoittaa monia eri asioita, mutta keskitytään tässä videossa nimenomaan näihin yksityishenkilöihin, jotka pyrkii maksimoimaan omaa tuottoaan sillä treidaamisella. Treidaamisen ja sijoittamisen välillä on kaksi keskeistä eroa, eli kaupankäynnin ajoitus plus sitten niiden osakkeiden tai sijoituskohteiden analysointi. Eli tämä ensimmäinen, aikahorisontti. Sijoittaminen on pitkäjänteisempää puuhaa, kun taas sitten treidaaminen on lyhytjänteisempää. Kun sä sijoitat, sä pyrit hyötymään siitä yrityksen pitkän aikavälin kasvusta, kun taas sitten treidaaja pyrkii hyödyntämään niitä nopeita hintavaihteluita. Mutta sitten analyysipuoleen. Teoriassa osakkeen hintahan kuvastaa sitä sen hetkistä hintaa, mihin ostajat ja myyjät on yhdessä päätyneet. Sillä hinnan takanahan periaatteessa kyllä on se yrityksen sisäinen arvo, mitä ei kukaan pysty ihan eksaktisti määrittämään, mutta se markkinoilla oleva hinta on sillä hetkellä se arvo, minkä nämä ostajat ja myyjät on määrittäneet. Ajan myötä sen osakkeen hinnanhan pitäisi kyllä seurata sen yrityksen sisäistä arvoa, mutta lyhyellä aikavälillä siihen vaikuttaa moni muukin seikka. Siellä on esimerkiksi ihmisten tunteet, siellä on pelkoa, ahneutta ja nämä kaikki tämmöiset asiat saattaa vaikuttaa sen hintaan radikaalistikin lyhyellä aikavälillä. Sijoittajat maailmassa suhtautuu tähän asiaan vähän eri tavalla. On passiivisia sijoittajia, jotka ostaa vaan sitä osaketta, niin se luottaa siihen, että se yrityksen arvo kasvaa tulevaisuudessa, joko kasvattamalla omaisuuttaan tai tekemällä parempaa tulosta. Sitten on aktiivisia sijoittajia, jotka pyrkii vähän ajoittamaan markkinaa, eli pyrkii ostamaan sitä yritystä alle sen sisäisen arvon. Nämä kaksi lähestymistapaa on siinä mielessä samanlaisia, että siinä panostetaan sen puolesta, että se yrityksen sisäinen arvo kasvaa tulevaisuuteen mentäessä. Useimmat sijoittajat tähtää siihen, että se osake pysyisi siellä salkussa 5, 10 tai vaikka 30 vuotta. Sitten on treidaajat, ja ne oikeastaan keskittyy vaan siihen osakkeen hintaan. He ei edes pyri välttämättä arvioimaan sen yrityksen sisäistä arvoa, ja he saattaa ostaa ja myydä sitä osaketta ilman, että he edes tietää, mitä se yritys tekee. He ainoastaan hyödyntää niitä lyhyen aikavälin trendejä ja liikkeitä. Ja tästä syystä treidaajat sitten nojautuu ennemmin teknisiin indikaattoreihin, millä he pystyy arvioimaan sitä, että mihin se hinta voisi olla menossa. Treidaus puolestaan on paljon intensiivisempi ja nopeampi tapa tehdä tätä kauppaa, ja saattaa olla, että treidaaja voi tehdä kymmeniä, ellei satojakin kauppoja päivän aikana. Mutta sitten on tämmöisiä vähän hitaampi tempoisiakin treidaustyylejä, missä se osake omistetaan ehkä päiviä, viikkoja, ehkä jopa vuoden. Kaikki treidauksen eri tyylit sijoittuu kumminkin aina sille suhteellisen lyhyelle aikavälille, kun taas sit sijoittaminen on sitä semmoista niinku pidempiaikaista arvon nousun odottamista. Eli loppujen lopuksi treidaajilla tulee paljon enemmän toistoja kuin sijoittajilla, mikä tarkoittaa sitä, että kun siellä on enemmän liikettä ja toimintaa, niin siellä on myös enemmän varaa virheille. Eli suurempi toistomäärä ei välttämättä aina tarkoita sitä, että tuottoja tulisi enemmän kuin sijoittamalla. Toki treidaajat ja aktiiviset sijoittajat pystyy vähän niin kuin ehkä antaa hyviä puolia molemmista leireistä. Et aktiivinen sijoittaja saattaa jopa hyötyä niistä teknisen analyysin työkaluista, jos hän pyrkii ajoittamaan markkinaa, ja sitten taas treidaaja, joka etsii niitä treidauskohteita, niin saattaa löytää hyviä ideoita taas sitten sieltä aktiivisen sijoittajan työkalupakista. Mutta mikä tyyli sitten sopii sulle parhaiten? Eli
Passiivinen kuukausisäästö indeksirahastoihin kannattaa aina, jos sä haluat vaurastua pitkässä juoksussa. Sun ei tarvitse hirveästi nähdä vaivaa sen eteen, koska kaikki pyörii ikään kuin automaattisesti ja sä saat osakemarkkinoilta sen keskimääräisen tuoton. Mutta sitten jos sua kiinnostaakin osakemarkkinat ja tykkäät vähän analysoida ja seurata yrityksiä ja maailman menoa, niin saattaa olla, että sellainen aktiivisempi ote siihen sijoittamiseen onkin sun juttu. Ja sit, jos sä oikeasti tykkäät panostaa ja käyttää aikaa siihen analysointiin ja seuraamiseen, niin voi olla, että treidaaminen voisi ainakin olla ihan vörttiä kokeilla. Eli kaikki riippuu siitä, että kuinka paljon sä haluat ottaa riskiä ja kuinka paljon sä haluat käyttää aikaa tähän. Ja saattaa toki olla, että sä aloitat ensin kuukausisäästämällä, sen jälkeen susta tulee aktiivinen sijoittaja ja sitten loppujen lopuksi rupeatkin treidaan. Mulla itselleni on käynyt niin, onko se aina ollut tuotokasta? Ei välttämättä, mutta ainakin ollut hauskaa. Mutta jos sua kiinnostaa vähän tämmönen aktiivisempi ote osakemarkkinoihin, niin kannattaa tulla katsoa Traders Clubia viikoittain. Siellä minä ja Jukka Lepikkö keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Mutta mihin ikinä sä ryhdytkin, niin meidän Nordnet-kouluosiosta löytyy ihan hirveästi infoa näihin kaikkiin eri sijoitustyyleihin, niin kannattaa käydä katsoa ehdottomasti ne. Muista pistää kaikki meidän somekanavat seurantaan, pistä tykkäystä, jos tää video selvensi vähän sijoittamisen ja treidaamisen eroja, ja me nähdään seuraavilla videoilla. Morjens!